Eli aiheena romahdus ja selviytyminen. Mitä on romahdususko? Se on henkilön näkemys, ajatus, tietoisuus ja usko siitä, että nykyajalla on jonkinlainen parasta ennen päiväys. Ja yleensä oletetaan, että tämä parasta ennen päiväys on lähempänä, mitä sitten ehkä suurin osa väestöstä osaa tai oivaltaa edes ajatella. Romahdususkon ajattelee, että romahdusta ei voi välttää, sen vaikutuksia voi paikallisesti ehkä hillitä. Ja öljyriippuvuus on yksi, mikä vie kohti romahdusta. Halvan öljyn aika kun loppuu, tai on jo oikeastaan tavallaan oireillen loppumassa, niin se tulee vaikuttamaan asioihin. Syitä romahdususkoon voi olla monia, rationaalisia, tunneperäisiä, jopa neurologisia. Mä tuossa joitain mainitsen. Tuossa on kuvassa Jared Diamond vasemmalla, joka on kirjoittanut Collapse-nimisen kirjan, eli romahdus. Sitten siinä on keskellä Dmitri Orlov, joka on kirjoittanut muutamankin kirjan ja lyhyemmän pamfletin aiheesta romahdus. Hän on Amerikan venäläinen henkilö ja kokenut sitten omakohtaisesti Neuvostoliiton romahduksen. Mutta tuolla mainitaan romahduksen tai romahdususkon syiksi niin kokemuksen, ihan sitten tiedon, mikä saattaa liittyä tutkimukseen, intuitio, biologiaan liittyviä syitä, kulttuuriin liittyviä syitä ja jopa sitten niin kuin tällaisia neurologisia ja psykologisia syitä. Romahdususko voi olla myös teeskenneltyä, eli vaikuttimena voi olla sitten taloudelliset päämäärät, bisnesmotiivi, siitä myöhemmin hieman lisää. Sitten saattaa olla kyseessä vallan legitimointi ja vallan varmistaminen, eli korostetaan joitain uhkia, nimenomaan siihen omaan yhteisöön kohdistuvia uhkia, jolloin saadaan sitten se kollektiivin yksimielisyys rakennettua jonkinlaisen eliitin eduksi. Sitten saattaa olla sosiaalisen vallan tavoittelu, siellä saattaa olla sitten motiiveina itsekorostus, narsismi, jopa seksuaaliset motiivit ja niin edelleen. Romahdususkoinen yleensä katsoo, että romahdus tulee kaventamaan taloudellisia toimintamahdollisuuksiamme hyvin voimakkaasti. Tämä on niin se pääpointti varmaan, eli talous supistuu. Ja sen kautta sitten kaikkien elämä muuttuu ja se transitio eli muutos on nimenomaan se kipuilun paikka. Ihmisethän osaa elää hyvinkin vähällä, mutta kun pitää sopeutua runsaista resursseista vähäisiin resursseihin, niin se ei ole niin kuin helppoa. Ja konflikteja syntyy sen takia. Väestön kuolleisuus nousee dramaattisesti, ihmiset pakotetaan omavaraisuuden pariin ja toisaalta järjestymään pienemmiksi sosiaalisiksi ryhmiksi. Ja sitten näillä ryhmillä on keskenään saattaa olla niin kahnauksia ja erilaisia konflikteja. Ja tämmöinen romahdus saattaa tuoda sitten esille länsimaissa jo jokseenkin unohtuneita alistamisen muotoja, joita on ihan yksinkertaisuudessaan vahvemman oikeus ryhmien ja yksilöiden välisissä resurssikamppailuissa, ja toisaalta sitten orjuus, pakkovalta, syrjintä eri perustein ja niin edelleen. Eli voi olla, että on olemassa näkökulmia ja alakulttuureita tai ryhmiä, jotka käyttää romahdusta sitten myös hyväkseen ajakseen omaa agendaansa, mihin voi liittyä sitten esimerkiksi jonkinlainen syrjintä. Toisaalta sitten voi nousta esille uusia tai uusvanhoja yhteistoiminnan muotoja, joita voi olla vaihtokauppa, työpalvelu, enemmistö- tai konsensuspohjainen suora demokratia ja niin edelleen. Romahduskeskustelu on enimmäkseen marginaalissa. Se on lähinnä esillä eri vaihtoehtoliikkeissä. Ja silloinkin harvoin tämmöisenä oikein kattavana systemaattisena näkemyksenä romahduksen syistä, mekanismeista tai ihmiskunnan tulevaisuudesta. Eli ei ole olemassa Suomessa mitään romahduspuoluetta vaikka, joka ajaisi sitten tätä romahdusnäkökulmaa jollain tavalla niin kuin sisään kaikkeen poliittiseen toimintaan. Siitä on kirjoittanut Nyysi Suomen palvelussa ja sitten Uuden Suomen puheenvuoropalvelussa yhden blogikirjoituksen. Voitte haluta sinne käydä sen katsomassa siellä. No, vaikka joissakin alakulttuureissa ja diskursseissa ajatus nykyisen sivilisaation romahduksesta on selvästi esillä, se ei yleensä ole mikään kantava pääajatus tosiaan, joka johdonmukaisesti ja analyyttisesti vaikuttaisi ihmisten kollektiiviseen tavoiteasetantaan tai jonkinlaisiin ohjelmajulistuksiin, konkreettisesta toiminnasta sitten puhumattakaan. Poikkeuksia voi olla jotkut rikolliset tai uskonnolliset lahkot, mutta että yleensä niiden toiminta ei ole kovin rakentavaa tai pitkäjänteistä ja joissakin tapauksena jopa ajaa takaa jonkinlaista romahdusta, mutta he ei niin kuin, tämmöiset porukat ei pysty niin kuin horjuttamaan
länsimaista yhteiskuntajärjestystä sen kummemmin. Kyllä se sitten ihan omaa mahdottomuutensa romahtaa, kun se romahtaa, tai on oikeastaan jo romahtamassa. Romahduspuhe on marginaalissa, toisin sanoen se on akateemista pohdintaa ilman arkiyhteyttä, yhteiskunnallisesta sovellutuksesta puhumattakaan, tai sitten tämmöistä arkiajattelun luonnehtimaa huolen ilmaisua, sille on vaikutusta. Se voi olla kaupantekoa, se voi olla viihtymistä. Ja siinä kohtaa tulee mieleen tällaiset tuhofaabelit, niihin liittyvä mielihyvä ja sitten ihmisen selviytymisvietti, joka hakee aina tämmöistä ilmaisuaan, vaikkapa sitten sitä kautta, että samaistutaan vaikeissa tilanteissa kamppaileviin ihmisiin ja hahmoihin erilaisissa tarinoissa. Yhteenvetona voidaan sanoa, että romahdususko on tämmöinen yhteiskunnallinen diskurssi aika impotentti lähtökohta ja muoto, joka toistaiseksi niin lähinnä ilmenee sitten tutkimuksessa alakulttuureissa. Mutta se on lisääntymässä. Romahdususko voisi olla rationaalinen ja rakentava näkökulma osana yhteiskunnallista keskustelua ja toimintaa. Mutta se sivuutetaan ja romahdususkoisesti itse kokee, että se sivuutetaan näkökulmana, koska kyse on epämiellyttävistä asioista ja ihmispsykologiaan liittyy epämiellyttävien asioiden epärationaalinen kieltäminen. Jotkut väittää, että kyse on hallitsevan eliitin hyötynäkökulmista, jotka tukahduttaa aihetta koskevan keskustelun. Ja sitten median rappio, sen väitetään usein liittyvän varsinkin tuohon edelliseen. Sitten voi kyse olla ihan tietämättömyydestä ja toisaalta myöskin romahdususkoisten itsesensuurista. Ja tähän viime mainittuun liittyy se, että romahdususkoisia syytetään usein nimenomaan perusteettomista tuhofantasioista ja ehkä liiallisesta mielikuvituksesta ja herkkouskaisuudesta. Toisaalta myöskin saatavilla olevan tiedon väärintulkinnoista tai valikoivasta käsittelystä ja jopa sitten pahimmassa tapauksessa jonkinlaisen poliittisen epävakauden lietsonnasta. Ylipäätään kyse on sitten vastustajien mielestä hysteerisestä radikalismista tai ikävästä synkkämielisyydestä. Eli foliohattuilua. No, poikkeuksia on, ja yleensä nämä poikkeukset tulee tuolta tutkimuksen piiristä ja sitten toisaalta tieteen popularisoinnin piiristä. Esimerkiksi suomeksi on julkaistu ihan suomalaisin voimin kirjoitettuja kirjoja aiheesta joitakin viimeisen 10 vuoden aikana. Viimeisimpänä esimerkkinä tämä Partasen, Paloheimon ja Variksen Suomi öljyn jälkeen, joka koskettelee aihetta nimenomaan öljyn näkökulmasta. Sitten on tamperelaisen filosofi Tere Vadenin tekstejä, muun muassa tuo energiakokemus. Siinä on ollut mukana myöskin Antti Salminen. Ja sitten on näitä, onko tämä Antti Viitalan tai Miten maailma loppuu. Ja sitten tuossa on Jared Diamondin kirja myöskin. Mutta että nämä kirjat ja puheenvuorot, mitkä niin tulee esille, niin yleensä käsittelee jotenkin rajatusta näkökulmasta tätä romahdustematiikkaa. Siellä on ilmastonmuutos esillä tai sitten öljy tai sitten joku ruokaturva tai pakolaisuus tai muita tämmöisiä epävakautta ilmentäviä juttuja ja niitä on niin kuin helpompi käsitellä kuin sitten sitä valtavaa kokonaisuutta ja erilaisten tuhoavien tapahtumaketjujen vyyhtiä, mikä vie kohti yleistä romahdusta. Ja se yleinen romahdus on sitten ajatuksena ehkä liian epäuskottava ja fantastinen, että se olisi osa poliittista diskurssia tänä päivänä Suomessa. Näin muodolla sitten ihmiset ei kuluttajina tai äänestäjinäkään ota näkökulmaa huomioon. Käytännössä kaikki on vielä liian hyvin täällä, jotta tämä asia olisi niin kuin jollain tapaa politisoitunut. No, toisaalta sitten kun ihmisten kanssa puhuu asiasta, niin yleensä tai yllättävän usein tulee kuitenkin keskustelukumppanilta sellainen ajatus, no joo, että näinhän se on, että ei tämä niin kuin tällä tavalla voi jatkua, tämä meininki. Että kyllähän jokainen tajuaa, että resurssit on planeetalla rajalliset ja nyt niitä tuhlataan aika lailla niin kuin kolmipistetuelta ja rajusti ja se johtaa johonkin ikävään, mutta se ajattelu ikään kuin loppuu siihen 3 pistettä. Romahdususkoinen henkilö saattaa jollain tavalla myös toivoa romahdusta. Ristiriitainen tunne, ainakin niin kuin tervejärkisemmillä ihmisillä, koska kyse on kuitenkin ikävistä asioista. Mutta että tämmöinen perversi kiehtovuus, mikä asiaan liittyy ja siihen romahduksen toivomiseen liittyy, niin se voi kummuta sitten
Sitten siitä, että koetaan katkeruutta tuhoavaksi koettua nykyistä elämäntapaamme kohtaan. Voidaan kokea toivottomuutta siitä, että ei osata tai ei pystytä vaikuttamaan omiin mahdollisuuksiin tai ei ole vaikutusmahdollisuuksia omassa elämässä. Ja sitten toisaalta haikaillaan jollain tapaa alkuperäisemmän ja aidomman elämäntavan piiriin. Kaikki toisaalta myöntää, että mitenkään miellyttävistä asioista ei ole kysymys ja siinä kyllä kärsii sitten ihminen ja ympäristö, kun tämä homma levähtää käsiin. No, joissakin länsimaissa sitten markkinavoimat tyypilliseen tapaan niin on tunnistanut sitten myös nämä romahdususkoiset jonkinlaisena asiakassegmenttinä. Tämä koskee varsinkin Yhdysvaltoja, missä mikä hyvänsä porukka helposti nähdään asiakassegmenttinä. Siellä on oikeisto, NS-vasemmisto kuin hippiliikkeellä kaikillakin omat pitkät romahdususkoiset piirteensä. Ja nykyään puhutaan paljon prepperikulttuurista Jenkeissä. Ja heille suunnataan sitten omia markkinaviestejään, myydään ihan kaikenlaista maan ja taivaan välillä. Pienistä esineistä ja tarvikkeista ja välineistä aina kokonaisiin tämmöisiin selvitymispunkkereihin asti. Ja vähän niin kuin lomaosakkeiden tyyliin, niin ihmiset voi ostaa myöskin tämmöisiä osakkeita jostain maanalaisesta pikkukaupungista, mitä siellä rakennetaan. Niin kuin nämä isommat projektit on aika valtavia. Ja sitten kaupallinen romahdusromantiikka, asiaviihde ja toisaalta tämmöinen preppereitä hyväksikäyttävä sosiaalipornon ruokkii alan markkinoita lisää. Monet on saattanut teistäkin nähdä Doomsday Preppers sarjaa netin tai telkkarin kautta ja sitten on tämä Colony-niminen sarja, jota on tullut 2 kautta, mikä käsittelee aihetta tavalla tai toisella. Romahdususko on siis bisnestä, mikä sitten joidenkin tiedostamien tahojen mielestä vie uskottavuutta romahdususkoisten väitteitä tulevaa tuhoa koskien. Argumenttina tietysti se, että ei ole olemassa mitään romahduksen vaaraa, kysyä vaan siitä, että joku haluaa myydä jotain tavaraa ja sälää näille romahdususkoisille ja niinpä sitten lietsotaan tällaista pelkoa romahduksesta. Mutta että tietysti tämmöinen aito romahdususkoinen ei tämmöisistä väitteistä välitä ja parhaassa tapauksessa osaa myös vedota sitten vastaväitteissään muun muassa tutkittuun tietoon. Romahdus tulee vastaan myös taiteessa ja muodissa, elokuvat, kirjallisuuspelit ja niin edelleen käyttää tematiikkaa hyödykseen. No sitten itse romahdukseen. Mä määrittelen romahduksen hienosti ja monimutkaisesti siten, että romahdus on nykyisten ihmisjärjestelmien kannalta tuhoisien ja vaikutuksiltaan hyvin laaja-alaisten tapahtumaketjujen konvergenssi, eli näiden tapahtumaketjujen kohtalokas yhtyminen tietyksi yhteisvaikutukselliseksi pakotteeksi, mistä seuraa globaali ja systeemiseksi katsottava suhteellisen äkillinen ihmisen toimintaympäristöä ja toimintamahdollisuuksia koskeva tilamuutos. Suomeksi melkein kaikille tapahtuu kutakuinkin yhtä aikaa ja melko nopeasti jotain varsin ikävää. Ups. Ja eri ihmiset, jotka on ihan siis tutkijat ja viisaammat kuin minä, jotka on funtsinut näitä asioita, niin on määritellyt sitten napakammin. Esimerkiksi Joseph Tanner sanoi, että kyse on monimutkaisen yhteiskunnan yksinkertaistumisesta vastentahtoisesti siihen ulkoa syötetyn energian vähetessä. Ja eri tutkijat niin korostaa sitten vähän eri näkökulmia. Joillakin on enemmän semmoinen resurssipohjainen juttu, joillakin joku tämmöinen sosiaalinen, poliittinen näkökulma. Mutta näitä kielteisiä tapahtumaketjuja voi olla tosiaan fossiilisten energialähteiden väheneminen ja laadun heikkeneminen johonkin kriittiseen pisteeseen, toistuvat ja pahenevat talous- ja rahoituskriisit, erilaiset ympäristökriisit, varsinkin ravinnontuotantoalueilla, konfliktit, vesiturvakriisit, pandemiat, liikakansatus, pakolaisuus ja sitten kaikki tämmöiset yllärit, joilla on tämmöinen niin sanottu saranavaikutus, eli pienen pieni tai tämmöinen niin kuin yllätys voi kääntää yhtäkkiä sen tilanteen toisenlaiseksi. Ja ne liittyy yleensä sitten luonnon arvaamattomuuteen, muun muassa tulivuoren purkaukset ja tämän tyyppiset saattaa olla niin kuin sellaisia. Yllä olevat liittyy toisiinsa vahvoin kytköksiin, eli energiakriisi aiheuttaa talous- ja tuotantokriisit. Nämä puolestaan heikentää ruokaturvaa, seuraa turvallisuuskriisi, terveydenhuollon kuormittuminen ja sen kriisi.
mitkä yhdessä pahentavat energia- ja talouskriisiä, tuotantohäiriöiden ja yhteiskuntarauhan menetyksen kautta. Ja kyse on systeemisestä takaisin kytkentöjen yhteisvaikutuksesta. Kaiken yllä leijuu pohjimmaisina romahduksen syinä väestön liikakasvu, ilmastonmuutos, ohittamamme öljyhuippu sekä eri järjestelmiimme liittyvä sosiaalinen epäoikeudenmukaisuus ja systeeminen tehottomuus ja haavoittuvuus. Varmaan ei tarvita edes kaikkien noiden yllä mainittujen tai aikaisemmin mainittujen erilaisten kriisien niin kuin akuuttia laukeamista yhtä aikaa, vaan vähäisempikin riittää niin, että tämä korttitalo kaatuu. Kyse on jostain tämmöisestä tietystä kynnysarvosta, joka ylitetään, kriittinen massa saavutetaan ja sitten tapahtuu paljon ja nopeasti. Ja kyseessä on yleensä, jos historiallisia esimerkkejä tarkastellaan, niin siitä, että kun myöhemmin sitten katsotaan taaksepäin, niin on tajuttu, että no, kyllähän nämä merkit oli itse asiassa nähtävissä jo kymmeniä vuosia aikaisemmin tai jopa satoja vuosia aikaisemmin. Mutta että ei ihminen itse niin kuin oman elinikänsä aikana oikein hahmota tämmöisiä tietynlaisia niin kuin kehityskulkuja. Joskin nyt niin nämä on niin nopeita, että se on helpompaa. No, useimmiten ihmiset ei lähde ennustamaan mitenkään tarkkaan, että milloin jokin romahdus tapahtuu. Silloin leimautuu helposti huuhaa tutkijaksi. Mä väitän, että 2050-luku on jo aika toisenlainen Suomi kuin nykyään. Romahdus on eriasteisina jo nyt todellisuutta monilla maailman kriisialueilla, kun taas täällä Pohjolassa esimerkiksi niin on oikeastaan kaikki vielä aika hyvin. Ja meitä koskettavaa Pohjois-Euroopasta romahdusta toisin sanoen edellyttää joukko alueellisia romahduksia jossain muualla, kunnes niiden vaikutukset ulottuu myös tänne. Teollisen viennin ja tuonnin, öljyriippuvuuden sekä maailmantalouteen liittyvien kytköstensä myötä nyky-Suomella ei ole mitään keinoja estää globaalin tai edes suppeamman romahduksen vaikutuksia maassamme. Toisaalta meidän taloudellinen ja poliittinen painoarvo ei ole kovin suuri, eli me ei olla ehkä myöskään laukaisemassa tämmöistä laajempaa romahdusta, mutta me ollaan osa ongelmaa. Nicole Foss on sanonut, poliitikkojen rooli kriisitilanteessa on pahentaa asioita mahdollisimman kalliilla hinnalla. Se on mun mielestä erinomainen lausahdus. Tuntuu siltä, että kaikki poliittinen keskustelu, mitä uutisia seuraa, niin ne on sellaista niin kuin sekunti sekunnilta etenevää niin kuin reaktiivista hetkeen keskittyvää niin kuin hölynpölyä. Kukaan ei oikeastaan puhu asioista millään pidemmällä aikajänteellä. Kaikki vaan pohtii viimeisimpien mielipidemittausten tuloksia ja sitä, että kuka nyt menee mihinkin hommaan sitten joko Euroopan parlamenttiin tai täällä eduskuntaan tai kenestä tulee mikäkin ministeri ja niin edespäin. Ja tavallaan niin tästä romahdususkoista näkökulmasta niin kaikki tämmöinen tavanomainen poliittinen toiminta on suorastaan irvokasta. Ja tämmöistä niin romahduksen vastaista tai romahdusta estävää tai sen vaikutuksia heikentävää toimintaa ei ole niin näkömaillakaan. Sitä työtä ei tulla tekemään. Hieman oppia menneestä. Kuten todettua, niin romahdusta kohden vievät prosessit on pitkäkestoisia. Ne sisältyvät siihen tapaan, jolla yhteiskunta on järjestänyt sen normaalin toimintansa. Ja aikalaiset ei tätä normaalia juuri koskaan kykene oikeastaan kyseenalaistamaan ja oivaltamaan, että kyse onkin jostain tuhoavasta normaalista. Sitä on vaikea hahmottaa. Mutta jälkikäteen voidaan sitä aina kysyä, että eikö ne tosiaan niin kuin tajunnut, miten nämäkin oli matkalla kohti jonkinlaista romahdusta. Mutta kaikki muinaiset sivilisaatiot ja yhteiskunnat on kukoistanut aikansa sitten syystä tai toista tuhoutuneet tai kuihtuneet. Ja olisi erinomaisen kummallista, jos niin kuin tälle meidän sivilisaatiolle ei tapahtuisi samalla tapaa. Tuossa on joitakin esimerkkejä. Siellä on vasemmalla mainittu kulttuureita ja sivilisaatioita. Sitten se aikaraja tai tämmöinen rajapyykki, milloin se romahdus on ikään kuin tapahtunut. Ja sitten toisaalta niin romahduksen kesto, eli kuinka monta kymmentä tai 100 vuotta sitä ennen se asia on niin kuin kuplinut siellä pinnan alla. Ja sitten on joitakin romahdukseen liittyviä syitä, laukaisivia tekijöitä ja niin edelleen. Väestön paikallinen liikakasvu on useimmissa ollut se
tärkein tekijä ja ilmastoon liittyvillä muuttujilla on ollut myös oma merkityksensä. Siellä on joukossa jopa sitten tulivuoren purkauksen aiheuttama maapallon keskilämpötilan hetkellinen aleneminen, mikä on johtanut sitten ympäri planeettaa tiettyjen korkeakulttuurien ahdinkoon ja aika laaja-alaisiin vaikutuksiin. Ympäristön kantokykyyn liittyvät tekijät sitten paikallisesti ja alueellisesti korostuu joissakin tapauksissa, muun muassa Pääsiäissaaret. Ja kannattaa huomata, että matalateknologiset menneet sivilisaatiot on ollut tähän meidän nykyiseen sivilisaatioon verrattuna omavaraisia ja paikallisia. Ja tämän ansiosta niiden romahdus on kestänyt jopa 150-450 vuotta. Eli se käyrä alaspäin on ollut hyvin loiva ja me ei tietenkään tulla olemaan näin onnekkaita. Lopputulos romahduksessa on aina samankaltainen. Kaupankäynti hiipuu, talous supistuu, poliittinen kriisi, kapinat, nälänhätä, kulkutaudit ja sitten joissakin harvoissa tapauksissa koko kulttuurin tuhoutuminen. Että puhuttaisiin niin romahduksesta jonkinlaisena totaalisen romahduksena, niin se on niin kuin maailmanhistoriassa tapahtunut hyvin harvoin. Kaikki ihmiset ei suinkaan kuole, mutta se kulttuuri muuttaa olomuotoaan ja vaikka valtaosa ihmisistä kuolisi, niin jonkinlainen jatkuvuus on aina olemassa. Ja ihmiset siirtää sitten eteenpäin sieltä menneestä joitain asioita ja elementtejä siitä aikaisemmasta kulttuurivaiheesta. Ja voi olla, että näille ihmisille se asia näyttäytyy itse asiassa aika lohdullisena ja ihan ok. Olipas aika kamalaa, mutta nyt se on ohi ja nyt jatketaan sitten uusin eväin. Mutta jotenkin tämä nykyaika on sen kaltainen, että se muutos tulee olemaan ehkä niin kuin erityisen raju. Aiemmin mainittu Dmitri Orlov on jakanut romahduksen vaiheet 5 vaiheeseen. Siellä on talous, kauppa, poliittinen, sosiaalinen ja kulttuurinen romahdus. Ja nämä vaiheet romahduksen vakavuutta, eli sitä, mille elämän osa-alueille vähitellen paheneva romahdus tulee vaikuttamaan. Ensimmäisessä vaiheessa ihmiset menettää uskonsa tulevaisuuteen, kun finanssilaitokset ja institutionaaliset taloustoimijat ajautuu maksukyvyttömiksi erilaisten kriisien myötä. Säästöt katoaa, olemattomia rahaan perustuva varallisuus on mennyttä ostovoima heiketessä. Rahaa toki edelleen on, mutta sen arvo on aika vähäinen. Toisessa vaiheessa usko markkinoiden kykyyn tuottaa ja toimittaa kulutushyödykkeitä on mennyttä. Valuuttien arvoa alentaa, devalvoinnin rahan käyttö muuttuu harvinaiseksi. Ihmiset hamstraa tavaroita, kaupat tyhjenee, välttämättömyystarvikkeista on kaikkialla jatkuvasti pulaa. Kolmannessa vaiheessa usko valtion auttamiskyky on lopullisesti kadonnut. Poliittinen legitimiteetti, mikä sitten jollain hallinnolla on, niin se niin kuin katoaa hyvin nopeasti, kun tilanne menee riittävän pahaksi. Ja tässä vaiheessa sitten rupeaa menestyjiksi erottautumaan tämmöiset omavaraiset paikallisyhteisöt, jotka riippumatta siitä, että sinne kauppaan ja marketteihin ei keskusliikkeet enää toimita mitään ja riippumatta siitä, että kukaan viranomaistaho ei pidä niin kuin turvallisuudesta huolta ja riippumatta siitä, että ei ole enää sähköä, joka pitäisi vaikkapa niin kuin vesiturvaa yllä siellä paikallisesti, niin silti niin kuin ihmiset hitsautuu yhteen, rupeaa vaan tekemään niin kuin itse asioille jotain ja siinä sitten sattumalta tai hyvästä syystä menestyy. Neljännessä vaiheessa usko kolmannen sektorin rippeiden ja paikallisen hyväntekeväisyyden kykyyn auttaa häviää. Eli mennään jo niin pitkälle, että sitten se kyläkin rupeaa niin kuin ikään kuin kääntymään itseään vastaan ja ihmiset rupeaa niin kuin kamppailemaan toisiaan vastaan. On yksinkertaisesti niin vähän ruokaa tai turvallisuustilanne on niin heikko. Konfliktit repii yhteisöjä. Ja ihmiset selviytyykin sitten pääosin ihan perheen ja oman suvun voimin. Ja tässä kohtaa viettitoiminta, joka liittyy geneettiseen likeisyyteen, niin nostaa päätään sitten hyvin voimakkaasti. Ja 5. vaihe on sitten se äärimmäisin vaihe ja historiallisesti katsottuna niin aika harvinainen. Siinä vaiheessa usko inhimillisyyteen on mennyttä. Kaikki tämmöiset ystävällisyys, anteliaisuus, toisten huomioiminen, rehellisyys, vieraanvaraisuus, myötätunto, hyväntekeväisyys, hellyys. Näihin ei ole mitään voimia eikä mahdollisuuksia. Jopa perhekunnat saattaa hajota, kun yksilöt rupeaa kamppailemaan resurssien rippeistä ja ihmissyönti yleistyy. Tuossa vasemmalla rekonstruktio 1609 kuolleen tytön kasvoista. Hänet syötiin Jamestownissa, Englannin ensimmäisessä pysyvässä siirtokunnassa Uudessa maailmassa, kun kyseisessä siirtokunnassa tuli riittävän kova nälkä. Eli kyllä ihmiset on aina sitten
riittävän pahassa tilanteessa niin turvautunut kannibalismiin. Tässä jotain huomioita kirjallisuudesta ja erilaisista lähteistä ja niin edelleen. Tuossa Suomi öljyn jälkeen -kirjassa niin on aika hyvä kuvaus tällaisesta niin kuin orlovilaisittain ykkös- ja kakkosvaiheen romahduksesta, joka sitten liittyy tämmöiseen Wadenin termistöä käyttääkseni fossiilikapitalismin loppulamaan ja nimenomaan energiakriisiin. Ja sitten siinä vaiheessa, kun kirjan kuvaus etenee vähän pidemmälle, niin se näkökulma etääntyy koskemaan sitten laajempia alueita. Siellä on kiinnostavia lähteitä ja hienoja siteerauksia eri lähteistä tuossa kirjassa. Siinä mielessä tosi hyvä lähde itsekin tuo kirja. Ja siellä on muun muassa tämmöisiä havaintoja, mitä mä oon nostanut esille, että tästä seuraa maailmanlaajuisen tuotannon laaja-alainen romahdus tai tämän jälkeen talousjärjestelmä ja sen alijärjestelmät menettävät pitkäaikaisen tasapainoalueensa peruuttamattomasti. Tämä käynnistää järjestelmän laajuisen romahduksen. Nämä muun muassa on tämmöisen Foundation for the Economics of Sustainability think tankin kuvauksia. Sitten kannattaa aina kaikissa yhteyksissä mainita Bundeswehrin, eli Saksan armeijan niin, Peak Oil Implications of Resource Scarcity on Security-tutkimus, joka on alan klassikko myöskin. Siinä pohditaan saksalaista näkökulmasta eurooppalaista tulevaisuutta ja turvallisuutta siinä vaiheessa, kun tällainen vaiheittain ja ehkä sitten aika monimutkaisestikin etenevä romahdus alkaa vaikuttaa asioihin. Tämäkin on sieltä Suomi öljyn jälkeen -kirjasta napattu niin kuin tiedonmurunen, toisin kuin Saksassa, niin Suomessa ei maanpuolustuskorkeakoulun komentajan mukaan niin ole yhtäkään viranomaistahoa, joka olisi varautumassa laajempialaiseen romahdukseen millään tavoin. Toki meillä on oma huoltovarmuuskeskus, joka niin kuin näitä asioita koordinoi ja pohtii ja funtsii, ja heidät löytää netistäkin. Siellä voi tehdä jokainen muun muassa tämmöisen omaan kotivaraan liittyvän tämmöisen pienen testin. Mutta ei sekään niin kuin, ei silläkään ole mitään vastauksia sitten tämmöisen sivilisaation romahduksen näkökulmasta. Vielä vähän asioita siitä, että miksi romahdus tapahtuu. Liikaväestö, ilmastonmuutos, öljyhuipun ohittaminen, ympäristökriisit, konfliktit. Ja se, miksi meidän romahdus on maailmanlaajuinen ja menneisiin romahduksiin verrattuna ennennäkemättömän nopea tapahtuma, johtuu siitä, että ihmisjärjestelmät on nykyisellään poikkeuksellisen kattavia ja kytkeytyneitä. Eli niistä seuraa tämmöinen systeeminen haavoittuvuus. Vähän sitten asioita siitä, että mikä on systeemi ja mikä on sen tilamuutos. Systeemi on joidenkin periaatteiden mukainen toiminnallinen kokonaisuus. Tuossa on vasemmalla kuva systeemistä, jossa kaikki sen systeemin osaset on samankaltaisia toisiinsa verrattuna ja ne on kaikki kytkeytyneitä toisiinsa. Tuossa oikealla on systeemi, joka kaikki osaset on jollain tavalla uniikkeja, erilaisia ja niiden väliset kytkökset on hyvin vaihtelevia. Ja tämä vasemmalla oleva systeemi on sen kaltainen, että kun ulkoapäin siihen kohdistuu pakotteita, jonkinlaista stressiä, niin se vastustaa aika hyvin tiettyyn pisteeseen asti tilamuutoksia, mutta sitten kun se ulkoinen pakote ylittää jonkun tietyn kynnysarvon, niin tapahtuu tilamuutos koko systeemissä, joka on hyvin dramaattinen ja nopea. Sitten taas tuo oikealla oleva systeemi on sen kaltainen, että se kaiken aikaa hieman sopeuttaa sitä olomuotoaan suhteutettuna niihin ulkoisiin pakotteisiin ja muuttuviin olosuhteisiin. Ja se toisin sanoen muuttuu hitaasti, jatkuvasti. Tuossa vasemmalla käyrä, joka kuvaa sitä vahvasti kytkeytynyttä, ja oikealla oleva käyrä sitten tämmöistä vähän toisen tyyppistä, eli heterogeenistä ja modulaarista systeemiä. Ekosysteemit on myöskin systeemeitä, ja niihin liittyy sitten omat lainalaisuutensa, niin kuin tiedämme. Jos ajatellaan nyt tätä ruokaturvaa, niin suurin osa ihmisten syömästä ravinnosta tuotetaan monokulttuurisen menetelmin hyvin yhdenmukaistetuilla tavoilla. Siellä lähinnä niin kuin petrokemian tuotteilla lannoitetaan ja sitten ajetaan ja pörrätään ja tehdään juttuja ja niitetään ja tuotetaan ja murskataan ja
kuljetetaan ja kaupataan ja niin edespäin. Ja se on niin kuin tätä monokulttuurista valtavaa massatuotantoa. Ja tämmöiset systeemit on äärimmäisen haavoittuvia siinä vaiheessa, kun ulkoiset pakotteet saavuttaa jonkun tietyn kriittisen pisteen. Sitten taas jos ajatellaan permakulttuurisia menetelmiä ja tämmöistä niin kuin perhekuntien pienviljelyä, ja sitten kun katsotaan vähän etäämpää, tämmöinen seutukunta, joka koostuu sitten kylistä ja kylien ryhmistä tai naapurustoista ja siellä kaikki sitten viljelee sitä omaa palstaansa, jokainen vähän eri tavalla ja siellä on sitten näitä sisarlajeja käytössä ja se on niin sellainen mosaikkimainen se kokonaisuus, niin ei semmoinen mihinkään romahda, ellei sitten ole todella jostain varsin vaikuttavista tilamuutoksista siinä ekosysteemissä kyse. Eli kun me valjastetaan laajoja maa- ja vesialueita monokulttuuriseen ravinnontuotantoon, niin me muutetaan alueellisia ekosysteemejä homogeenisempään suuntaan ja tehdään ihan siitä ekosysteemistäkin alttiimman romahdukselle tai jonkinlaiselle tilamuutokselle, mikä romahduttaa sitten se ravinnontuotannon. Eli ei vain ne meidän omat ihmisjärjestelmät, jotka tuottaa ruokaa, vaan sitten se ekosysteemi, jonka myötä me tuotetaan ruokaa, niin sekin muuttuu homogeenisempaan suuntaan. Kannattaa huomata, että vuonna 2002 ja 2011 välisenä aikana maailmalla koettiin 4130 tuhovoimaista ympäristöongelmaa tai katastrofia, jotka aiheutti yli 1 miljoonan ihmisen kuoleman ja rahassa mitattuna noin 1195 biljoonan dollarin menetykset. Ja tässä tapauksessa biljoona siis ihan oikein kirjoitettuna miljoonaa. Ihmisjärjestelmät on systeemeitä tietenkin ja tässä kohtaa niin tekee mieli tuoda esille paitsi tämä niin kuin meidän riippuvuus käytännössä yhdestä ainoasta energianlähteestä, eli öljystä ja maakaasusta. No okei, siinä oli jo 2 ja hiilistä ehkä 3, mutta ylipäätään nämä fossiiliset. Niin on sitten talousjärjestelmä, joka kaupan, työvoiman ja rahan esteettömän liikkuvuuden sekä entistä keskittyneempien omistussuhteiden myötä on homogenisoitunut ja sen eri osaston kytkeytynyt toiseen erittäin vahvasti. Jos Oxfamin raportti sanoi, että 85 maailman rikkainta ihmistä, vai oliko se nyt sitten 85 maailman rikkainta perhettä, omistaa yhtä paljon fyrkkaa kautta omaa resursseja kuin 3,5 miljardia maailman köyhintä ihmistä, niin siinäkin on omanlaisesta konsolidaatiosta eli keskittymisestä kysymys. Ja se on haavoittuvainen järjestelmä, ei vain sosiaalisesti epäoikeudenmukainen, vaan haavoittuva. Ja tällainen järjestelmä kestää pakotteita tiettyyn pisteeseen asti hyvin ohjailemalla muun muassa velkaa ja muita finanssisitoumuksia nopeasti, tehokkaasti alueelta ja toimijalta toiselle tarpeen mukaan, mutta kun stressi kasvaa liian suureksi, niin pam, huonosti tapahtuu. Sitten joku luonnon juttu siihen päälle, niin se on siinä. Näissä slideissa mä en näitä käsittele sen tarkemmin, niin puhutaan sitten näistä samoista asioista lisää. Takaisin kytkentöjä, kehitysansoja, palautekytkentää ja niin edelleen. Tässä on kuuluisa Nature-lehden vuonna 2012 julkaistu artikkeli Approaching a State Shift in Earth's Biosphere, joka kannattaa aina kaikissa yhteyksissä myös ottaa esille. Eli vuonna 2025 niin on ihmiskunnan toiminnan myötä niin 50% planeetan maa-alueesta kokenut tilamuutoksen, mikä sitten tarkoittaa tämän koko elonkehän kannalta sitä, että ennustettavuus katoaa. Toisin sanoen nykyarvioiden mukaan niin 2025 suurin piirtein niin ei ole enää ihan helppoa arvioida sitä, että mitä koko elonkehässä tapahtuu. No sitten yksi näkökulma romahduksia, jonka mä haluan tuoda esille. Siis aina on ollut romahduksia, romahtavia yhteiskuntia ja romahduksista palautuvia yhteiskuntia. Koko ajan on muutoksia. Muutos on niin kuin ikuista ja se on leimannut ihmiskunnan toimintaa ja toimintaympäristöä aina. Ja tämmöisten systeemisten huoneen asioiden lisäksi niin on olemassa myös systeemisiä helpotteita ja tavallaan tämä öljyn käyttöönotto voidaan katsoa yhdeksi systeemiksi helpotteeksi. Sen avulla on saatu energiaa meidän ihmisjärjestelmiin tavattoman halvalla. Yhteisö hyvin harvoin tuhoutuu täydellisesti, niiden ominaispiirteet muuttuu, niiden taloudellinen toiminta vähenee, kuolleisuus kasvaa. Vaikutuksiltaan merkittävää suhteellisen äkillistä tilamuutosta voidaan kutsua romahdukseksi ja sillä voidaan todeta olevan ääretön määrä erilaisia voimakkuusasteita. Romahdukset ikään kuin asettuu inhimillistä toimintaa kuvaavan funktion käyrälle aina jollekin aikaisempaa alemmalle pisteelle.
lukemattomien muuttujien vaikuttaessa lopputulokseen. Eli romahdus on itse asiassa sopimuksenvarainen käsite. Erityisen pahana se koetaan, jos se asettuu inhimillistä toimintaa jollain tapaa kuvaavan aikasidonnaisen käyrän alimpaa pisteeseen, mitä kuvaa toi ouch-kohta tuossa. Nyt sitten tapahtui tykille jotain. Aha. Eli jos hyväksytään, että tämmöiset tilamuutokset on jatkuvia, voidaan todeta, että kaikki yhteisöt kaikkina aikoina on ollut joko romahtavia tai romahduksesta palautuvia ihmisyhteisöjä. Ja vakaa tila ihmisyhteisössä on vaan silmän lumettu, joka syntyy tarkasteltavan aikajänteen lyhyydestä. Voidaan tämän myötä väittää, että kaikki rationaalinen, taloudellinen ja poliittinen toiminta on kulloisikin hetken romahtaneisuutta pahemman romahduksen välttelyä. Tavoitteena on yleistä hyvinvointia ylläpitävä jatkuvuuden hallinta. Mun mielestä jatkuvuuden hallinta on hyvä niin kuin alleviivattu sana tästä, tai sitä nyt ei tuossa alleviivattu, mutta henkisesti alleviivaa. Todellisuus on aina jatkuvaa toimintaedellytysten supistumista ja laajentumista, ja siinä toimintaympäristössä niin pitäisi vaan pitää sitä jatkuvuuden hallinnasta kiinni. No, puoluepolitiikalla ei pysty hirveästi mitään tekemään. Kaikki kapitalismit ja kommunismit ja tämmöiset hyvinvointisosialismit ja muut niin fasismit ja näin, niin ne on niin kuin menneen talven lumia siinä mielessä, ne on niin kuin tämmöisen yltäkylläisen resurssin illuusiossa luotuja systeemeitä. Ja myöskin niin tämmöinen vihreä liike tavanomaisesti ymmärrettynä, ei siitä ole niin kuin ratkaisemaan näitä asioita. Sitten on radikaaliryhmiä, jotka yleensä kiinnittää huomiota tähän väärin asioihin. Siellä ei romahdusdiskussia juurikaan käydä, ainakaan kovin hedelmällistä sellaista. Ja energiakysymyksiin ei yleensä kiinnitä millään järkevällä tavalla huomiota. No sitten päästään siihen selviytymiseen. Tulevan romahduksen kannalta melko hyvissä asemissa on tietysti omavaraisuutta ja paikallisuutta korostavat ekososiaaliset liikkeet, jotka painottaa permakulttuurista ravinnon tuotantoa, vaihtokauppaa, paikallisvaluuttoja, riippumattomuutta massahyödykkeistä ja niin edelleen. Tällä hetkellä tämmöiset jutut on ihan marginaalia, mutta erilaiset yhteiset kommunit on ehkä lisääntymässä Suomessakin. Toisaalta romahdukseen varautumaton valtaväestö kautta virkakoneista tulee olosuhteiden riittävästi heiketessä mun mielestä tuhoamaan useimmat huolella luodut omavaraisuussaarekkeet resurssikamppailuissa tai ymmärtämättömyyttään. Tässä on kuvia meidän Kivikauden toimintaryhmä Kuttelon erilaisista tapahtumista. Voitte Facebookista katsoa Kuttelon juttuja, jos haluatte. Jonkin aikaa hyvässä romahdusvalmiudessa voivat olla syrjäseutujen suurtilalliset, armeijan, poliisin jäsenet ja muut poikkeustila-ammattilaiset, ehkä jotkut rikollisryhmittymät ja etniset jengit sekä varmuusvarastojen tai muiden resurssikeskittymien arkunvartijat. Ja tämä etuluontiasema perustuu romahdusta edeltäviin resursseihin, organisoitumisen asteeseen, ryhmäkoheesioon, kykyyn harjoittaa häikäilemätöntä kyseenalaista toimintaa ja tavallaan niin kuin romahdukseen ennen romahdusta, eli poikkeustilan harjoitteluun tai jo nykyisellä marginaaliin liittyviin elämäntapavalintoihin. Eli on ihan eri asia niin kuin tällaisen ylemmän keskiluokan hellalle tässä perheen niin kuin joutua yhtäkkiä niin kuin selviytymään muuttuneessa ympäristössä, kun sitten taas jonkun tämmöisen perheen, joka nytten jo harjoittaa vaikka jotain permakulttuurista toimintaa ja pyrkii niin kuin mahdollisimman paljon omavaraisuuteen. Et siinä on niin kuin tavaton ero yhtäkkiä niin kuin muutamassa päivässä tai viikossa tai kuukaudessa edes muuttaa elämäntapaa. Se on vaikeaa. Ajan kuluessa tietysti sitten nämä erot tasoittuu ryhmien välillä. No, sitten on ajatusharjoitus tämmöistä romahdusheimosta, joka sitten saattaisi selviytyä romahduksesta. Erilaisiin kriiseihin, jopa laajempaan romahduksen varautuvan uusyhteisöllisyyden haasteet on paitsi materiaalisia ja teknisiä, myös sosiaalisia ja psykologisia. Ja nämä kaksi selviytymisen menestymisen kannalta keskeistä aluetta muodostaa poikkeustiloissa omavaraisuuden tähtävä yhteisön tukialat. Eli kyse on aineesta ja hengestä. Ja mä niin kuin itse omassa ajattelussani korostan syntytiedon merkitystä, jonka mä oon suoraan apinoinut Tere Vadenilta. Eli syntytieto on tämmöistä niin kuin ylisukupolvista ja ylipersoonallista kokemustietoa, joka kertoo yhteisölle mistä ja miten mikäkin on syntynyt. Oli kyseistä ravinnosta, esineestä,
palveluista, luonnonilmiöistä tai vaikka jumalista, melkeinpä mistä vaan. Ja tämmöinen matalateknologinen, suoraan luonnosta riippuvainen yhteisö, niin se ihan luonnostaan automaattisesti kerryttää syntytietoa, mikä parantaa sen yhteisön selviytymismahdollisuuksia siinä omassa ympäristössään. Eli paikallisuus kehittää syntytietoa, matalateknologisuus kehittää syntytietoa, alkutuotanto. Elävä syntytieto luo tämän kautta myös aidosti moraalisia ympäristötekoja, koska me ymmärretään niin kuin iholle käyvällä tavalla sen, että jos me tehdään näin ja näin, niin miten se vaikuttaa suoraan siihen meidän toimintaympäristöön tai meidän resursseihin tai meidän mahdollisuuteen hyödyntää niitä resursseja. Ja aihe, mistä Vade niin ikään usein puhui, eli uudelleen alkuperäiskansaistuminen, niin se voi olla semmoinen jonkinlainen viitekehys, minkä kautta joku ryhmä voi pyrkiä sitten hakemaan tällaista uutta romahdusresistenttiä sosiaalista todellisuutta ja tavoitella myös siinä samalla sitä syntytietoa. Oli syntytiedon kehittymistä missään milloin hyvänsä tapahtuvaa. Se voi saada aina myyttisiä piirteitä, mutta siihen ehdottomasti pitää kuulua myös puhdasta rationaalisuutta, selkeää havaintoaineista ja matemaattis-luonnontieteellistä tietoa. Ja parhaimmillaan syntytieto yhdistää myyttistä rationaalista aineeksi. Mä tuossa maalailen, että niin ihmisen järkeä kuin tunneminäkin elähdyttäväksi kokonaisvaltaiseksi kokemukseksi, joka kollektiivisella tasolla jalostuu ympäristöön, olosuhteisiin ja aikaansa sopeutuneeksi elämänviisauden perinteeksi. Joo, eli tämmöinen kulttuurieetos, joka ottaa ympäristömoraalin hyvin sitouttavasti huomioon, niin on välttämätöntä, jotta voidaan selviytyä sitten joskus romahduksen jälkeen. Nyt se on niin kuin jotenkin myöhäistä, mutta me voidaan varautua siihen tulevaisuuteen. Mitä tämä kaikki tarkoittaa romahduksen selviytymisen kannalta? No, kun syntytieto asetetaan moraalin jalustaksi ja alkuperäiskansastuva uusi yhteisöllisyys ihmisen yhteiskunnallisten toimintojen kestäväksi kehitykseksi. Miten ryhmä nykyaikaisia länsimaisia ihmisiä voi luoda itselleen vahvan, riippuu se tunnesiteen maahan, toimintavan yhteyden kautta lopputeläis vaistumasta ja oikein tilanteesta riippumatta. Sosiaalinen pääoma on tärkeintä. Kyvykkäät ja onnekkaat yksinäiset sudet saattaa selvitä jopa helvetillisissä olosuhteissa, mutta heillä ei ole merkitystä ihmiskunnan laajemman menestystarinan tai edes oman alueensa muiden toimijoiden kannalta. Tietenkään vähättelemättä tämmöisiä sankareita. He voi innoittaa suurempia ihmisjoukkoja, mutta siinä kaikki. Eli meidän tulee muodostaa luonnollisia yhteisöjä, jos me halutaan selviytyä jatkaaksemme kulttuuria ihan sukupolvien aikajänteen. Amerikkalaisessa prepperikulttuurissa korostuu jostain kumman syystä aina semmoinen yksinäisen suden sankaruuden aate. Siellä joko yksittäiset ihmiset tai sitten korkeintaan perheet linnoittautuu omiin bunkkereihinsa. Niillä on 1 miljoona asetta ja miljardi luotia ja sitten hirveästi sapuskaa ja ne niin kuin meinaa, että sillä se homma niin kuin hoituu. Mutta että jos se muutos on sen kaltainen, että oikeasti pitää ajatella satojen vuosien aikajänteellä, niin ei siinä ole niin kuin sillä lailla järkeä. Pitäisi valmiiksi jo ottaa huomioon se luonnollinen tuleva yhteisö ja se laajempi toimintaympäristö. Ja luonnollisella yhteisöllä tarkoitan käsitteellä siis suhteellisen vähin teknisin ratkaisuin lähiympäristöstä ja toisistaan aidosti riippuvaisten ihmisten ylisukupolvista joukkoa, joka järjestyy omien välittömien pitkäkestoisen tarpeittensa syvien arvojensa luonnollisten auktoriteettien sekä ryhmäidentiteettiä esittävän ilmaisun varaan. Ja tällaisen ryhmän vastakohta voisi olla tuntemattomien ihmisten muodostama arvosekava massa, joka pakotetaan itselleen tuntemattomista syistä raatamaan muodollisen auktoriteetin ikeessä luontoa riistävän ja pinnallista arvonlisäystä hakevan tuotantoketjun loppupäässä. Ja siinä kynnät kuulostaa kuin tutulta. Mun mielestä toi kuvaa melkeinpä valtaosaa niin kuin ihmisen työtä ja arkea tänä päivänä, tämä jälkimmäinen. Eli me ei olla osa luonnollista yhteisöä. Ehkä sitten nämä ystävyyssuhteet ja harrastuspiirit sun muut tuo jotain sitä semmoista tunnetta siihen takaisin. Okei, me voidaan joukkoina olla rakentavia tai tuhoavia. Hyppäsin edellisen yli. Toiminnan reunaehtoja. Siellä voi olla esimerkiksi tämmöisiä asioita, että ympäristö
romahtaa eri tavoin näiden ihmisjärjestelmien romahduksen ohella, eli saattaa olla myrkyllisiä joutomaita, joilla elinolot on mahdottomat. Toinen reunaehto on väistämätön kilpailu resursseista, pääsy puhtaan maatalousmaan äärelle ja toisaalta kyky sen hyödyntämiseksi muuttuu riittävän syvässä romahduksessa useimpien ihmisten kohdalla elintärkeäksi kysymykseksi. Ja kolmas reunaehto on sosiaalinen pääoma. Mitä ja miksi me liitymme suuremmiksi joukoiksi, kun erilaiset kriisit pakottaa meidät tukeutumaan uusvanhalla tavalla toisiin? Mikä on sopiva ryhmäkoko? Miten hallinto järjestetään? Miten ylipäätään vältetään väkivallan tuhoavimmat muodot? Miksi ylipäätään välittäisimme toisistamme? Väistämättä eteemme nousevat myös kysymykset selviytymisen teknismateriaalisesta ja tiedollistaidollisesta puolesta. Näitä tärkeämpinä pidän kuitenkin selviytymisen psykososiaalista ulottuvuutta sekä ennen kaikkea syytä selviytymiselle, miksi selviytyä ja miten löytää sille merkitys. Tämä saattaa kuulostaa jotenkin hölmöltä kysymykseltä, mutta tavallaan luonnollisen yhteisön kuulumattoman ihmisen kykyä epätoivoa lamaannukseen ei pidä aliarvioida. Toiston uhallakin perhe, lähimmäiset, laajempi ystäväpiiri, omalta heimolta tuntuva muu lähiyhteisö, joka motivoi ja tarjoaa selviytymiselle merkityksiä, niin se on niin kuin se keskeinen asia. Kun yksilö kokee olevansa osa jotain suurempaa, hän tekee asioille jotain, uhrautuessaan muiden eteen ponnistelee huomaamattaan myös itsensä puolesta. Tämmöisessä jälkiteollisessa yksinäisyydessä, korkeita ehkä joidenkin harrastusten ympärille asettuvissa löyhissä ystäväporukoissa toimiville nykysuomalaisille voi olla vaikea oivaltaa, miten tavattoman haasteellista luonnollisen yhteisön synnyttäminen on. Kun puhumme sellaisen yhteisön muodostamisesta, jonka jäsenet ovat kova resurssikilpailu ja turvallisuusvajeen aikana valmiita jopa uhraamaan henkensä toistensa puolesta, niin vaaditaan aikaa ja vaivaa. Näin muodoin syviin poikkeusoloihin varautuvat romahdusukset tahot muuttaa elämänsä suuntaan jo nyt, aloittaa valmistautumisesta tulevaan välittömästi. Kaikki vähäisempi on mun mielestä puuhastelua, jonka tuloksena yksilön joutuminen osaksi hädänalaista massaa on kriisitilanteessa todennäköistä. Toinen vaihtoehto on, että huomaa olevansa täysin yksin. No tuossa on nyt sitten vähän tuommoinen humoristinen esimerkki siitä, että mikä voisi olla romahdukseen varautuvan yhteisön jäsenhankinta ilmoittelu luonteeltaan, jos te hetken luette sitä lukemaan. Pointtina tuossa on se, että siinä on joku idea, näkemys siitä, että miten yhteisö karkealla tasolla tulee järjestämään hallinnolliset toimintonsa, miten se aikoo yleisellä tasolla järjestää elintarvike- ja terveydenhuoltonsa, miten se ottaa ympäröivän maailman luomat mahdolliset haasteet huomioon, ja sitten ennen kaikkea se, että minkälaisten ihanteiden varaan se järjestyy. Häpeän tunne on yksi aika voimakas asia, mikä vaikuttaa selviytymiseen. Kriisien koittaessa häpeän tunne on seurausta todellisuuden musertavasta voimasta, joka saa itsestään liikoja luulevat toimijat ensimmäistä kertaa oikeastaan oivaltamaan oman pienuutensa. Identiteetti on kriisissä, oman arvon tunne rikkoutuu samalla kun lamaannuttava syyllisyys omasta kyvyttömyydestä estää selviytymisen edellyttämän tavoitteellisen toiminnan. Eli yleensä niin tämmöisissä kokeissa ja muissa vastaavissa tilanteissa niin semmoiset lihaksikkaat, suhteellisen nuoret miehet niin sortuu kaikkein ensimmäisenä, ne murtuu. Koska heillä on semmoinen mielikuva itsestään, että he kyllä pärjää niin kuin olosuhteissa missä hyvänsä ja sitten se on ehkä sitten ne jollain tapaa niin kuin ainakin ulkoisesti vaatimattomammat ja sisäisesti jotenkin nöyrät ihmiset, jotka sitten tuntuu selviytyvän hankalissa tilanteissa. Eli myöskin jos yhteisö ei luule itsestään liikoja, vaan on psykologisessa mielessä varautunut niin ulkoisiin kuin sisäisinkin haasteisiin, jokainen ymmärtää, miten selviytyminen on kiinni oman rajallisuutensa hyväksymistä erilaisten voimien puristuksessa, niin ollaan oikealla tiellä. Tähän kun lisätään vahva ryhmäidentiteetti ja huumori, mahdollisuus emotionaalisten paineiden purkamiseen ja niistä palautumiseen, niin menestys on lähempänä. Ja kaikki, mikä jää siitä niin kuin jäljelle, niin on sitten vaan asioiden konkreettinen rakentelu, niiden materiaalistekninen puoli. Se on vain järjestelykysymys. Tässä on joitakin ideoita, mulla on enää aikataulun mukaan muutama minuutti aikaa, joitakin ideoita siitä, että miten tämmöinen romahdusheimo saattaisi järjestää eri elämänsä osa-alueita. Siinä on hallinnosta joitakin ajatuksia. Pointti on se, että ihmisellä on liiallinen taipumus tämmöiseen hyperjärjestäytyneeseen hierarkkiseen toimintaan. Ja laajoissa ihmisjoukoissa tämä taipumus synnyttää tehottomia järjestelmiä, jotka on tuomittu kasvamaan jonkun tai jonkin suhteettomalla tai kyseenalaisella kustannuksella. Ja tiettyjen järjestelmäteoreettisten periaatteiden mukaan lopulta myös tuhoutumaan nopeasti. Eli ollakseen pitkällä aikajänteellä kestävä, mikä hyvä se ihmisjärjestelmä tarvitsee riittävästi hajautettua itseohjautuvuutta,
anarkismia, resurssien saatavuuteen liittyviä luonnollisia kasvu- ja kehitysrajoja. Eli ei pidä niin kuin liian jäykästi sopia siitä, että miten tätä hommaa viedään eteenpäin. Semmoinen joustovara ja tietty dynamiikka niin täytyy olla kaikessa mukana. Ollakseen ryhmänä vahva, romahdusheimo tulee toisaalta nauttia sitten vahvasta ryhmäidentiteetistä ja ryhmäkoheesiosta ja tarvittaessa luonnollisten auktoriteettien määräävästä asemasta hetkellisten ponnistelujen sitä edellyttäessä. Normaalioloissa heimon sisällä pitää kuitenkin valita ehdoton tasa-arvo kaikkia yhteisesti koskevien päätösten perustuessa konsensukseen. Ja sitten toisaalta yksittäiset perhekunnat ja yksilöt on samalla itseriittoisia ja vastaavat omista asioistaan. Tämä on mun käsitykseni mukaan ainoa mahdollinen keino tämmöisen luonnollisen yhteisön luomiseen, joka menestyy sitten aika hankilissakin olosuhteissa. Ja sitten kuitenkin pitää sillä omalla alueellaan niin kuin vetää niin kuin sitä yhteistä köyttä. Ja sitten taas heimo on luotu tämmöinen institutionaalinen terve kilpailu. Se ei saa mennä niin kuin liiallisuuksiin, mutta se vahvistaa yhteisöä, tarjota emotionaalisia purkautumisia ja katarsiksen mahdollisuuksia. Yksi esimerkki voisi olla joku soturiseurojen välinen kilpailu, mikä pitää yllä tiettyä alakulttuurihajontaa ja samalla tuottaa koko heimoa tai tukee koko heimoa kehittämällä sen voimakäyttökykyä. Toinen esimerkki voi olla vuotuusjuhliin liittyvät suku- ja talojen väliset urheilu- ja kädentaitokisat, yksilöllistä ilmaisua kehittävät esittävän kansantaiteen tapahtumat, kuten tanssit, musisointi ja niin edelleen. Eli kaikille tälle pitää olla niin kuin paikkansa ja aikansa. Romahdusheimoa ei hallitse kukaan yksittäinen henkilö eikä mikään yksittäinen osajoukko. Se on itseohjautuva, minkä tuloksellisuus varmistetaan yhteisten arvojen, sopimusten, tapaoikeuden ja tiiviin yhteistyön avulla. Sosiaalinen ja taloudellinen eriarvoisuus on erityisen epävakauttavia ilmiöitä, joten tiettyjen strategisten resurssien yhteisomistus, lahjojen antaminen, naapuriapu, epäitsekkyys, joukon sisäinen rehellisyys tulee nostaa yhteisön tärkeimpien ihanteiden asemaan. Ja kaikki näitä voidaan tukea erilaisten seremonioiden ja rituaalien avulla ja syntytietoa kannattelevan taiteen myötä. Ja ajan kuluessa tällainen luonnollinen yhteisö käytännössä uudelleen alkuperäiskansaistuu. Okei, sit mä tässä kohtaa nopeutan radikaalisti, niin mulla on aina niin kuin tällaisen, tuossa käsiteltiin hallintoa, niin aina lopussa niin tommonen lyhyt kappale, missä on ikään kuin jonkun roolikorttipelin mukaan, niin sitten tämmöisiä rooleja tai hahmoja sitten pohdittu, eli nöyrät päälliköt, valistuneet karismaatit, sovittelijat ja shamanit on avaintyyppejä tuossa kohtaa. Sitten jos puhutaan kaupasta, niin siellä on sitten kauppiat, pelurit, keräjät, teknikot ja tekijät. Kannattaa huomata, että tietyillä ylellisyys- ja vientituotteilla on tilanteesta riippumatta kysyntää, kahvi, tee, suklaa, makeis, tupakka, seksi ja kamppailuvihde on aina semmoisia, että aina joku niistä on kiinnostunut. Ja toisaalta sitten, jos puhutaan kaupankäynnistä ja tiedonvaihdosta ja osaamisen levittämisestä, niin kannattaa auttaa naapureita, koska kun ne osaa hommansa ja pitää niin kuin asiat järjestyksessä, niin silloin omakin olo on turvattu. Energiahuolto, rasvat, polttonesteet, palokaasut, tuuli, aurinko, virtaava vesi ja niin edelleen. Ruokaturva, siihen pitää kiinnittää huomiota. Se on melkein niin kuin yksi niitä tärkeimpiä asioita tietenkin. Siellä luomuviljelijät, puutarhasuunnittelijat, maatieslajien, permakulttuuriasiantuntijat, herrapallistit, lampurit, karjakot, teurastajat, metsämiehet, kalastajat, keräilijät, säilyjät ja niin edelleen. On sitten niitä ihmisiä, jotka auttaa siihen menestykseen. Lista kysymyksiä kaikille niille, jotka olettaa siirtymänsä kivuttomasti ravinnon kasvattamisen, kun tilanne niin vaatii. Osaatko kasvattaa ruokaa? Onko sinulla paikka, missä tehdä sitä? Onko sulla siemenet ja työvälineet tai pystytkö ne hankkimaan? Mites vesihuolto? Sopiva vuodenaika kylvää ja istuttaa? Saatko tehdä hommasi rauhassa? Ja onko sulla ylipäätään aikaa ja energiaa odottaa sitä ekaa satoa? Ja senkin jälkeen pitäisi vielä osata tehdä sillä sadolla jotain. Se pitäisi osata jalostaa syötäviksi tuotteiksi, säilöä jotenkin, jos on ylimääräistä ja niin edelleen. Terveydenhuolto vaatii omat juttunsa. Ja siinä niin tulee myöskin luonnonlääkintä, jäsenkorjaus, hieronnat, kylvetykset, saunominen, kuppaus, psykofyysiset terapiat, potilaan henkinen asenteellinen sitouttaminen ja lumevaikutukset mukaan. Ja korostan tuossa shamanismia, joka on ihmiskunnan vanhin parannukseen erikoistunut menetelmäkompleksi. Sitä ei voi sivuuttaa. Siis totta ihmeessä länsimainen lääketiede, lääkkeinen ja henkeä pelastavinen
menetelminen niin on ensiarvoisen tärkeää. Et siinä vaiheessa, jos omassa porukassa on se lääkäri tai gynekologi tai terveydenhoitaja, yleislääkäri, ensihoitaja, kaikki tällaista on niin kuin kultaakin arvokkaimpia henkilöitä. Lasten kasvatus ja koulutus, siinä pitää olla joku tietty systeemi. Ja mä nyt korostan tässä niin kuin leikin ja vapaa-ajan niin kuin totaalisuutta tiettyyn ikään asti ja sitten sen jälkeen sitä, että se niin kuin energia ja touhu vähitellen rupeaa niin kuin valmistamaan niihin aikuisten töihin. Vanhustenhoitoon pitää jollain tapaa varautua. Vanhukset on äärimmäinen resurssi, ne on kulttuurin siirtäjiä tuleville sukupolville ja ne on niitä tyyppejä, jotka vapauttaa ne omat lapsensa, jotka on sillä hetkellä ehkä sen yhteisön niin kuin tällainen energisin kova ydin, jotka tekee suurimman osan niin kuin paljon energiaa vaativista töistä, niin isovanhemmat vapauttaa sitten lastenhoidon myötä niin kuin tämän välissä olevan sukupolven sitten hommiin. Armomurha täytyy olla käytössä. Kaikissa perinnekulttuureissa niin se on otettu jollain tapaa huomioon. Turvallisuus jakaantuu sitten eri tekijöihin. Siellä on niin kuin tämmöinen sosiaalinen kokonaispääoma. On yksi tärkeä asia, diplomaattiset suhteet, ympäristö ja niin edelleen. Pitäisi olla mutkattomat sisä- ja ulkosuhteet, yhteisesti hyväksytty tapaoikeus, tuomiot, jotka voi vaatia asianosaisilta anteeksipyyntöjä, hyvittelyä, erilaisia palveluksia. Varsinkin omien keskuudessa voidaan käyttää myös takavarikkoja, ääritapauksessa, miksei myös ruumiillista kuritusta ja karkotuksia. Nämä on kaikki sellaisia moraalisia ja eettisiä kysymyksiä, jotka jokaisen yhteisön pitää niin kuin ratkaista jollain tavalla. Vakavimmat rikkomukset, kuten vaaralliset pahoinpitelyt, raiskaukset, tuhopoltot ja murhat, voisi hoitaa Suomen lakeihin nojautuen ja viranomaistoimin niin kauan kuin ne on olemassa, mutta nykyisen siviilihallinnon romahtaisi käyttöön otetaan sitten tapaoikeuden järeimmätkin sanktiot. Ja siellä sitten voi tulla esiin verirahat ja juridinen pahoinpitely, kaksintaistelu, luvallinen verikosto ja niin edespäin. Sitten puhun tuossa noista soturiseuroista, se on hyvä tapa niin kuin ohjata varsinkin nuorten miesten niin kuin tiettyä energiaa rakentavasti sen yhteisön eteen. Ja he voi toimia sitten myöskin erilaisissa tietyissä jutuissa mukana. Lapset suojataan viimeiseen asti. Kannattaa ottaa huomioon, mistä Orlovkin puhuu omassa kirjassaan, että alueella saattaa toimia sitä sotilaallisesti vahvempi sotaherra joukkoineen. Ja toisaalta tämmöinen vapaa-komppania-tyyppinen porukka, joka vaatii säännöllisiä suojelumaksuja. Sille ei voi mitään. Jos semmoinen on, niin sitten semmoinen on. Mutta sitten jos se on tuhoava, ei päästä mihinkään semmoiseen niin kuin neutraaliin asetelmaan, niin sitten pitäisi asioille tehdä jotain. Tuossa yhteenveto. Vakavan yhteiskunnallisen romahduksen koittaessa selviytymisen kannalta oleellista on jo valmiiksi itsensä asemoinut luonnollinen yhteisö. Eli pitää aloittaa jo nyt. Tämä romahdusheimo asuu luonnoltaan rikkaalla, puhtaalla haja-asutusalueella, maaseudulla tai erämaassa. Se on pitkälti omavarainen veden, ravinnon, energian, terveydenhuollon, koulutuksen sekä sisäisen ja ulkoisen turvallisuuden suhteen. Kaikki jäljelle jäävät vajeet heimo kattaa lahja- ja vaihtokauppatalouteen perustuvien paikallisten ja alueellisten verkostojen kautta. Romahdusheimo koostuu useiden eri alojen osaajista painopisteen ollessa käytännönläheisessä työssä sekä jatkuvuuden hallintakokemuksessa. Heimossa on tasapuolisesti miehiä ja naisia sekä eri ikäryhmiä. Heimo suhtautuu olosuhteista riippumatta tulevaisuuteen realistisesti, pitkäjänteisesti ja myönteisesti. Heimon ihanteet ottavat huomioon koko yhteisön läpäisevät vapaudet ja vastuut. Heimo pitää syntytietoa ja elämää pyhänä sekä juhlistaa olemassaoloaan iloiten, mutta heimo ei epäröi tappaa eläkseen. Paljon vedin niin kuin ohi ja tosi nopeasti, ja mä oon nyt jo 6 minuuttia käyttänyt yliaikaa. Ja täällä olisi vaikka kuinka paljon vielä asiaa käymättä läpi, mutta ei tehdä sitä nyt. Annan puheenvuoron seuraavalle henkilölle. Joo, no se meidän seuraava ei ole saapunut, koska me Jatketaan keskustelulla eikä kiivaalla luennoitsimisella. Mitä mieltä olet? Oliko noin lopun setit, jotka nyt oli aihealueittain, niin sun omaa? Okei. Okay. Minkä takia niin kiivaat tai tällaiset aggressiiviset rangaistusmenettelyt, että tavallaan halutaan, tai niin? Ne täytyy jossain määrin ottaa huomioon ja mainita. Et kun mä itse niin pohdin sitä, että mikä on mahdollista. Et jos ajatellaan vaikka murhaa, joku niin kuin tappaa toisen tai toiminnalla aiheuttaa niin kuin äärimmäistä vahinkoa, niin miten se yhteisö siihen suhtautuu.
että jos se on niin kuin vahinko, niin se on toki niin kuin eri asia. Mutta jos se on vaan niin kuin tällainen niin kuin ilkeyttä tai kostonhimoa tai pikkusieluisuutta tai pikkumaisuutta ilmentävä niin kuin teko, jolla on vakavat seuraukset, niin yleensä tämmöiset luonnolliset yhteisöt, joissa se niin kuin selviytyminen kuitenkin riippuu siitä aika saumattomasta ja joustavasta toiminnasta, niin että kaikki ottaa niin kuin kuitenkin toisensa huomioon, niin siellä ei niin kuin hirveän suurta toleranssia ole sitten vakaville rikkomuksille. Ja toisaalta sitten kun ihmiset on riippuvaisia toisistaan, niin se, että esimerkiksi teloitettaisiin vaikka joku, niin se on aika harvinaista, koska sekin henkilö edustaa resursseja. Et harvoin ollaan luonnollisessa yhteisössä, jotka on jollain tapaa tasapainoisessa ympäristössä kanssa tilanteessa, jossa on syytäkin vähentää väkeä jollain tavalla. Niin silloin tulee sitten nämä tämmöiset sovittelevat jutut mieleen, esimerkiksi työpalvelussa. Tiedän niin kuin yhteisöjä, missä sitten on saattanut käydä niin, että ihan omaisuudella hyvitetään se murha tai tappo. Tai sitten niin, että joku työpalvelus tai joku tämmöinen. Tai sitten niin häpeärangaistus, jolla niin kuin sovitetaan se koko yhteisölle ja sitten varsinkin omaisille se juttu. Mutta sitten jos on tämmöinen tapaus vaikka, että se voi johtua ihan mistä tahansa. Oletetaan vaikka, että on niin kuin henkilö sen kaltainen syystä tai toisesta, että se niin kuin aiheuttaa jatkuvaa eripuraa ja riitaa. Ja sitä kautta jopa sitten niin kuin vaaratilanteita kerta toisen jälkeen siinä yhteisössä, joka on niin kuin jollain tapaa aika marginaalissa, että ne selviytymisen reunaehdot on tosi kovat ja ollaan jatkuvasti siellä ympäristön kantokyvyn rajoilla. Niin silloin niin on paljon herkemmin kyllä käytössä sitten nämä rajummatkin temput. Esimerkiksi inuittien keskuudessa, jos on vain yksisesti riittävän vittumainen henkilö ja sitä ei niin kukaan kestä, niin se saattaa sitten joltain reissu tehdä tulematta takaisin. Että ne muut ukot, akat, niin ne vaan sitten potkaisee sen mereen joltain jääreunalta. Se on niin kuin siinä. Kun tutkii noita luonnollisen yhteisön perinnekulttuureita, niin siellä on niin kuin laidasta laitaan näitä niin kuin kuvioita ja sitten minkälaista on se juridinen toiminta. Ja siellä on niin kuin paljon opittavaa mun mielestä nykyoikeudenkin näkökulmasta. Siis se on niin kuin tapaoikeus on ihan eri asia kuin tämä meidän nykyinen niin kuin kirjoitettu oikeus. Kerro Anja siitä, mistä me eilen puhuttiin. Ja musta tuntuu, että jos nyt vaikka tämä olisi se porukka, joka jotenkin yhtäkkiä joutuisi käsittelemään jonkun meistä tekemään niin kuin rikkomusta tai jotain, niin mä luulen, että tässä kun vaan sit kissa pöydälle ja syyllinen nöyränä kuuntelee ja me pohditaan niin hänen kohtaloaan, niin kyllä se asia tulee jollain tapaa käsiteltyä siinä sitten kuitenkin kaikkien asianosaisten kesken. Sillä tavalla, että se niin kuin tyydyttää kaikkia osapuolia. Mutta siellä niin kuin kysyit, että miksi näinkin aggressiiviset tai niin kuin lopullisetkin jutut, niin mä koen, että ne täytyy niin kuin mainita siellä. Kyllähän karkotuskin on tietysti. Joo. Voi lähettää toisen pois, niin se voi olla kuolemantuomio, jos on jossain heimossa. Sitten tässä voi tietysti mikä sen tilanne muualla on, että mihinkä voi palata tai muuta, mutta kyllähän tuommoinen vankiloiden ylläpito niin hirveän kalliiksi se tulisi tuollaiselle heimolle. Ei niinku mitään tuosta tolkkua tämmöisiä kivibetoni paikkaa, vaikka nyt kuulostaa humaanilta. Joo, en mä sitä ajatellut, että se olisi parempi vai? Niin. On niissäkin tiettyjä ongelmia. Esimerkiksi se maa-ala, mikä siinä alla, niin se on paikallinen neukatastrofi ollut, kun joku vankila rakennettu. Ja sitten vielä sekin, että ne ihmiset ei ole siellä kovin niin semmoisessa luonteessa. Ei ole kovin luontainen ympäristö ihmiselle semmoinen betoninen. Mutta sillä lailla humaanihan se meidän näkökulmasta on, että teilläkin ne kuulostaa tosi rajulta, verikostot ja muut meistä, kun ollaan tuttu siihen, että ne kivineliöt on ihan ok, että laitetaan ne kiven sisälle. Tuo on ihan hyvä pointti, että siellä on valtava resurssiuhra, jos ruvetaan niin ylläpitämään jotain vankilaa. 200 € päivässä per vanki on meitä tällä hetkellä maksaa. Vaikka ei niin rahassa mitattaisi, vaan kuvitellaan, että ollaan tuossa jossain, niin asutetaan nyt joku kyläkoulu ja siinä sitten niin sitä
maisemaa ja ympäristöä hyödynnetään ja kuluu 10-15 vuotta ja sitten yhtäkkiä tapahtuu jotain ja on pakko niin kuin reagoida. Niin kuka siellä nyt sitten niin kuin viljaa korjaamatta ja hommat kesken ja kuka rupeaa niin yhtäkkiä vanginvartijaksi tavallaan. Et se homma täytyy niin kuin sit käsitellä jollain muulla tavalla siinä aika lailla niin kuin saman tien. Siinä on sitten se tapaoikeus. Mehän ollaan niin kuin kadotettu tavallaan se tapaoikeus. Että on ollut suomalaiskin niin kuin Oltermannit ja kyläkokoukset. Niin, et monesti on niin kuin ollut semmoinen joku vanhempi henkilö, mies tai nainen, joka niin kuin muistaa, että miten yleensä tietyissä tilanteissa toimitaan. Saattaa olla sit myöskin tämmöistä luonnollista auktoriteettia, mikä liittyy kokemukseen tai yleisesti havaittu viisauteen tai ikään. Ja hänen niin kuin sanansa painaa yllättävän paljon. Sitten, vaikka siinä yleisesti keskustellaan, niin sitten lopuksi katse kääntyy joku tietyn henkilön pari, että no mitä sä sanot. Ja se vähän niin kuin ratkaisee sitten varsinkin semmoisissa niin rajatapauksissa, missä ei ole ihan varma, että mitä pitäisi tehdä. Tuosta vielä tuli mieleen semmoinen 18 keväällä, niin jossain päin Pohjanmaalta niin oli vielä siis tämmöinen, että oli joku tilallinen, jolla oli siis talo ja sitten siinä oli, sen yhteydessä oli selli, niin valtion tai kruunun selli tällainen, että missä saarina ja vankeja oli pidetty. Ja sitten sinnekin toi jotain punaisia ja mistä ampui sitten jouspäissään niitä siellä. Siis tälleen, mutta niin kuin ihan tommosena, että ei se valtiokaan aina ole niin tälleen hoitanut näin tarkasti. Tämäkin oli ennen autoja vielä vähän, niin oli just tommoista, että saattoi olla jossain maaseudulla pitäjiä, joku nimismies ja sitten just joku selli jossain saunan yhteydessä jossain, mutta sitten, että nythän niin kuin hoidetaan piiska-autot ajaa niin satoja kilometrejä, niin kuin, että tässä on joku elinluoma illuusio ja helppous myös rikollisiin, että nyt voidaan niin kuin keskittää poliisilaitos sillä, että on jossain, tiettäkö, että 300 kilometrin päässä joku asema ja sitten autolla